Mietin tuossa hetken, teenkö tästä videon vai sanonko tästä asiasta, ja sitten mä mietin sitä hetken, ja sitten mä sanoin, että kyllä se kannattaa ilmoittaa ja puhua tästä asiasta. Mikä siinä on, että meikäläinen on joutunut internetin kiusaamisen kohteeksi? Niilo, katso mitä minä kommentoin sun tekemisistä. No, katsotaas mitä luuri sanoo Niilon tekemisistä. Tänään mä heräsin ja päätin, että tänään mä aion perata niin virusti luurin liveä. Eli mä istun nyt tässä ja katson parit luurin livet ja perataan niitä yhdessä. Jos sä et tiedä kuka on luuri, niin tässä tulee lyhyt tiivistelmä. Luuri istuu pannuhuoneessa ja pitää usean tunnin pituisia livestriimejä, joissa syvä analysoidaan jokaista asiaa, mitä Niilo sanoo videolla. Niilo pyysi, että luuri lopettaisi tällaisten liveen tekemisen, johon luuri ei suostunut. Hei, mikä sua vaivaa, kun teet liveä ja kattot mun videoita ja mollat ja vittuilet koko ajan, pitääkö tehdä poliisi-ilmoitus. Mun käsittääkseni mä saan reagoida tuossa videoihin ihan vapaasti, mutta... Valitettavasti luuri ei ymmärrä, että vaikka jonkin asian tekeminen olisi laillista ja sallittua, se ei tarkoita, että se olisi moraalisesti oikein. Sitten minä tein luurista videon, ja yhtäkkiä luuri vaatikin, että mun pitäisi poistaa kaikki hänestä tehdyt videot, kun niissä sanottiin ilkeästi. Ensinnäkin, kaikki langat ylilaudalta, mitkä liittyy meikäläiseen, poistetaan. Minun tai lähimmäisiin, jos niihin kohdistuu jotain maalittamista tai muuta vastaavaa, sitä ei enää tapahdu. Ja sitten vielä kolmas juttu. Jussu poistaa minusta tehdyt videot. Sinä olet itse saattanut itsesi maalituksen kohteeksi, mutta hei. Mun käsittääkseni mä saan reagoida tuossa videoihin ihan vapaasti, mutta... Niin, ja luuri. Katso mitä minä kommentoin sun tekemisistä. Mutta luurin vaatimuksiin ei tietenkään suostuttu, jolloin luuri piilotti Niilo-videonsa ja vaihtoi kanavansa osoitetta. Tällöin luuri perusteli, että häntä ei saa kiusata, kun hänen perheeseensä oli kohdistunut vittuilua ja ovelle oli tilattu paketteja. Ikinä ei tullut mitään anteeksi pyyntöä, ei mitään merkkiä, että tämä mies voisi tuntea empatiaa tai katuisi tekojaan. Nyt pannuhuoneen pauhaaja on päättänyt jatkaa livejänsä, joten on kai ok, että mäkin saan vähän perkaa näitä videoita. Miettikää, että tämä mies oikeasti vetosi siihen, että hänen lapsiaan on kiusattu hänen tekojensa takia, mutta luuri silti jatkaa pannuhuoneessa pauhaamista lastensa koulukiusaamiseksi joutumisen uhallakin. Millainen isä pistää internetpersonan elämän syvä analysoimisen oman perheensä turvallisuuden edelle? Luuri myös väittää, että Niilo elää kuplassa ja hänet pitää herättää. Mutta kuka se on, joka poistaa jokaisen ilkeän kommentin ja chattajan, joka on kanssasi eri mieltä? Niilokin pystyy ottamaan kritiikkiä vastaan paremmin kuin sinä. Et voi sitä edes kiistää. No joo, kuten te saatatte huomata, niin tänään sitten oikeesti syvä analysoidaan, eikä pehmopelleillä niin kuin edellisessä kahdessa videossa. Ja mä toivon todella, että luuri katsoo tämän videon jossain livessä ja vastaa näihin mun kysymyksiin. Aloitetaan livestriimien perkaaminen. Sun käytöstavat on ihan järkyttävä. Piereskelet videoilla, mässytät videoilla. Kyllä, koska on äärimmäisen kohteliasta ja hyvien käytöstapojen mukaista tehdä tämmösiä syvä analysointivideoita Niilosta. Kato ihan niitä sun kommenttikenttiä. Multa tulee ihan samoja asioita. Mä sanon vaan ne omalla naamallani sulle. Niin, luuri. Pitäisiköhän sunkin lukea sun omia kommenttikenttiä? Minä päätin koulussa, ei tarvi laskentoa, ei tarvi lukemista, ei tarvi kirjoittamista mihinkään. Mieti, Niilo. Mieti ihan pikkasen. Sähän lasket joka päivä jotain asiaa. Jos et muuta laske, niin sä lasket kuinka monta purua kahvia laitetaan sinne kahvinkeittiin. Luuri syytti mua kerran siitä, että mä olen ottanut hänen sanomisiaan ulos kontekstista. Mikä on tosi huvittavaa, kun sä teit just äsken saman Niilolle. Alkuperäisessä klipissä Niilo sanoo, että hän oli lapsena päättänyt, että koulun jälkeen hän ei enää tarvitse matematiikkaa tai lukutaitoa, mutta oli väärässä, niitä hän tarvitsee joka päivä. Sitten kun koulu oli käyty tarpeeksi, niin mä päätin, että minä en tule tarvitsemaan laskentoa, kirjoittamista ja lukemista, että minä en tarvitse niitä koulun, kun koulu on ohi. En tule tarvitsemaan, mutta olin väärässä. Niitä tarvittaa jatkuvasti. Sitten seuraavaksi tällä livestreamillä luuri pauhaa joku 3 minuuttia Niilon ruokailutavoista. Tää on yksi luurin keskeisistä obsessioista. Pitää kommentoida Niilon ruokailutapoja. Onpa tosi hieno. Jumman kautta oikeesti Niilo, come on. Herra jesta sentään, mitä sä teet? Ja Niilon ruokapauhaus vaan jatkuu. 3 ihmistä kummallakin puolella, eli 6 ihmistä on syömässä. Ja jatkuu. Koska mä en tiedä ketään muuta tuommoista sikamassa syömistapaa kuin sulla. Ja jatkuu. Oikeesti kun mä katoin tän, se tuntui joltain tunnilta, mutta se oli oikeesti joku 3 minuuttia. Se vaan sanoo ne samat asiat uudestaan ja uudestaan. Sun sukulaiset tuttavatkin kattoo välillä näitä videoita ja toteaa, että vitsi, että on niinku kura jätkä. Tämän pauhaamisen jälkeen Uuno Turhapuro sanoo ilkeästi chatissa, ja tämä kommentti pitää heti piilottaa. Uuno Turhapuro saa nyt lähteä. Sillä menee tunteisiin.
Niin, kummallakohan tässä meni tunteisiin? Turha purolla vai sulla, kun piti ihan kanavalta bännätä? Tämän jälkeen Luuri jatkaa Niilon syömisestä valittamista. Come on! Siis se 3 minuuttia, se ei ollut tarpeeksi. Siitä pitää vielä jatkaa. Tämän Niilon syömisen syväanalysointi jatkuu vielä joku toiset 5 minuuttia. Siis miettikää vittu 5 minuuttia. Miksi tää leipää pitäisi olla lusikalla? Mun on jotenkin niin vaikea ymmärtää, että miten ketään voi kiinnostaa, miten Niilo syö. Joo, paska haisee kauheasti. Mä en käy sitä pierrettä ja paska haisee, mä en tiedä miksi, mutta... Missähän johtuu? Voisiko olla ihan ruokatava? Niinku toi... Mitä vittua, Luuri? Toi oli 5/5 vitsi. Mä epäironisesti rupesin huutistelen täällä, kun Niilo pieräs niinku... Tää on sitä oikeeta kontenttia. Tämmösiä videoita me toivottais, että sinäkin, Luuri, tekisit. Voitko piereskellä vähän videolla? Luurilla tuntuu olevan tämmönen juttu, että se ei keksi mitään uusia hyviä servauksia, niin pitää toistaa koko ajan samoja pointteja uudestaan ja uudestaan. Niinku tää livestriimi kestäis varmaan 10 minuuttia, jos Luuri ei koko ajan pauhaisi samoista asioista. Mutta joo, nyt hypätään seuraavaan livestriimiin, koska Luuri vaan toistaa samoja pointteja jonkun seuraavan tunnin. Okei, mä klikkasin nyt tähän seuraavan liveen. Arvatkaa ihan läpäällä, mistä Luuri rupee heti ensimmäisenä pauhaamaan. No siitä, miten Niilo syö. Kenellä 40-vuotiaalla on tommonen tapa syödä? Ihan oikeassa. Mä en tiedä yhtään. Mä en tiedä edes se niinku nuoriso, ketkä syö noin törkeällä tavalla kuin Niilo. Miten? Miettikää, jos toi kaveri istuu teitä vastapäätä pöydässä ja sä syöt sen kanssa. Mä lähtisin pöydästä pois. Mä sanoisin, että joko Niilo sä lähet tai mä lähden tästä. Niinku, mä en voi katsoa tommosta noin törkeitä syömistapoja. Luuri sanoi tän täsmälleen saman asian sen edellisessä livestriimissä. Mutta tää oli niin tärkeä informaatio, että se piti kertoa uudestaan. Luuri on kuitenkin tehnyt noita livejä aika monta. Niin kertooko se ton saman tarinan jokaisessa livestriimissä, jos Niilo syö? Vähän täältä. Seuraavaksi Luuri valittaa, taas aivan helvetin pitkään siitä, että Niilo syö sipsejä, kun ei ole karkkipäivä. Ja sit se vetää niinku kaksin käsin noita sipsejä, vaikka lauantai on herkkupäivä, mut voi vähän testailla. Ja sitten seuraavaksi Luuri valittaa, että Niilo syö sipsejä liian nopeasti. Tää vetää niinku kaksin käsin hirveellä raivolla, kun jätkä on syönyt justiin ruuan. Mikä ihmeen kiire tommosella työttömällä kaverilla on syödä, kun työssäkäyvät perheellisetkin ihmiset kerkeä syödä rauhassa. Siis aikuinen Niilo 22 syö sipsejä ei-karkkipäivänä ja liian nopeasti. Ja tämä asia kuuluu Luurille. Ja tästä asiasta pitää huomauttaa Niiloa. Pitää usean 10 minuutin puheet ja syväanalysoinnit joka päivä, kun Niilo söi karkkeja, kun ei ollut karkkipäivää. Ja niin kun tääkin on asia, mistä ei vaan ohimennen huomauteta, vaan tää on niin kun semmonen toistuva pointti ja syvä kritiikki, mikä tulee Luurilta. Se, että Niilo söi karkkia ei karkkipäivänä, siitä pitää vittu valittaa joka päivä. Miten se oli se lauantai herkkupäivä, Niilo? Sä väät sipsejä, sä väät karkkia perään. Mikä se olisi, että minä ainoastaan lauantaina syön herkkuja? Miksi juuri sinulla menee näin tunteisiin Niilon karkkien syöminen ei karkkipäivänä? Niinku oikeesti, mitä vittua? Joo, sä selität ne sipsit sillä, kun tää on makutesti. Mutta eikö se ollut? Niilo soi sipsejä, Niilo kertoi miltä ne maistuu. Eikö se silloin ollut makutesti? Mikä sun pointtis tässä on? Onko se oikeesti se, että Niilo söi sipsejä, kun ei ollut karkkipäivä? Luuri, me töihin! Mut juu, en pysty enää sekuntiakaan kattoon tätä Luuri-liveä tänään, mut sovitaan näin, että joka päivä uusi 10 minuutin Luuri-video, jos Luuri tekee Niilosta liveä. Tavataan seuraavassa Pappo J. Luuri syväanalyysissä. Niin ja muistakaa tykätä jos tykkäsitte, tilata jos tilaatte. Ja muistakaa, jos joku muija joskus haukkuu teidän kullia liian pieneksi, niin kannattaa vedota lämpölaajenemiseen. Eli sä et ole tarpeeksi kuuma. Hei hei!